Moi, elikkä nyt mä esittelen mun ja Tepin kamat, tai siis Tepin kamat, jotka mä oon itse sille hankkinut. Elikkä mulla on tosi vähän sille kamaa, koska se on vaan mun vuokraponi. Mutta siis mulla on tällaiset suojat sille. Nortonin. Ne on nyt vähän eri väriset. Tai nämä mä sain Mikolta sille, mutta nämä mä oon ostanut alun perin Helin entiselle vuokraponille Viljalle joululahjaksi, mutta sitten Tepi saikin nää ja sitten... Koska ne oli liian isot. Niin, koska ne oli liian isot. Ja nyt sitten ne on niin Tepi. Elikkä ne on mun ostanut. Sitten Tepin vanha otsapanta on tällainen. Merkkiä, onko? Ei tai olla. Näkyy vaan tuolla J. Eli Jacksonin merkki. Niin. Joo. Ja sitten Heliltä saamamme huopa. Joka oli liian tyttömäinen Aamorille yksinkertaisesti. Tällainen. Siinä on tämmöiset sydämet, mitkä mä itse laitoin joskus, mutta se olikin liian tyttömäinen. Mutta se on aika kulunut nytten. Joo. Koska sitä on käytetty niin paljon. Eurohunterin huopa. Mutta se on ollut, siinä on ihan mukava säkätuo. Ei ole liian iso näköistä. Ja sitten mulla on harjakappa, jonka mä ostin. Se on merkkejä, jota en tiedä. En tiedä kyllä itekään, mutta toi on joku ihan random, joku voi tietää. Se on siis kestävä. Siinä voi vaikka kävellä päälle. Kestävä. Joo. Niin. Sitten se sisältö. Elikkä mun ostat ponnarit sille Tepille. Bildema. Kyllä, Bildema laatu. Sitten kaviokoukku. Sekin on itse asiassa Bildemasta. Hikiviila. Sekin on itse asiassa Bildemasta. Sekiistä. Silleen. Ja tää harjakappa mä ostin täällä Minimanista. Ja siinä on tällainen välikappale. Ja sitten tääkin on Minimanista tällainen harja, niin siis. Harjan harjaaja. Sitten tällä ihan superharja, tää on mun lemppariharja. Tällä saa Noita kaiken saa Mikolta. Kyllä täältä pollenpotkusta mainostusta. Ja silloin kyllä Tepi. Toi on tosi hyvä harja. Niin jo. Ihan paras, mullakin on tommonen. Sitten tällainen joku. Ihan tosi vanha. Tosi vanha. Sitten mulla on täällä toinen kaviokoukkukin. Joo. Mä en tiedä miksi se on siinä. Kato vaan ihan siivottukin. Sitten tällainen pinkki pölyharja, tai siis kova harja. Ei tätä voi pöläriksi kutsua. Joo. Ja sitten Lamisellin tällainen hieno harja, joka taipuu näin. Joo, mä syön teidän lukijat. Ja sitten... Siirilaukka. Kyllä, se kuuluu nämä tänne. Ja sukaatkin. Sukatkin näköjään kuuluu tänne. Kato, kaikkea löytää. Sitten piikkisuka. Sekin on itse asiassa Bildemasta. Koska mä ostin sellaisen setin, jossa tuli bananaa. Paitsi ei Ja sit siinä tuli vielä sellainen harjoja muitakin. Pinkki pöläri, mutta mä en tiedä minne se on nyt kadonnut. Mä en nähdä sitä pitkään aikaa. Sitten mulla on piikkisuka. Mulla pitäisi olla mustakin piikkisuka, mutta sekin on kadonnut jonnekin. Siirillä on tapana hukata vähän tavaroita. Sitten mulla on kumisuka. Tällainen sininen. Tääkin tuli setissä. Ja sitten mulla on harja taas. Joka kampa. Kampa. No. Siis sekin tuli setissä. Ja sitten tää tuli tässä samassa setissä. Ja sitten tästä tuli sellainen pieni sininen piikkisuka, pöläri ja sininen pehmeä harja. Mutta niin se on semmoisia harjakasseja. Sitten tuolla on vielä yksinäinen tommonen kaviorasvasutiin tommonen suoja. Joo, ja se on tosi ihan täynnä Kyllä. Siinä oli minun ja Tepin kamat siis. Ja... Ai niin, satula-asuitset vois ehkä. Joo. Kyllä. Elikkä ne löytyy täällä. Täältä meidän satula. Me nyt esitellään sitten myöhemmin sitten koko talli, mutta... Elikkä Tepin satula, joka nosta se ilmaan, se on helpompi kuin Tepin satula ja huopa. Tää satula nyt ei pysty käyttämään sillä ponilla. Se on huonon mallinen. Mutta tää on tosissaan... Ei toi oikein näy. Se musta on tämmönen niin kuin Al Purpose ja 16 tuommoinen.
En tiedä, leveys on varmaan oikeasti vain 32, koska se on ihan älyttömän leveä, koska toi poni on ihan sikaleveä. Tosin tää on nykyään liian Ja leveä. sit siinä on pollenpotkuhuopa, tommonen Escatronin upea huopa. Kyllä. Juuri näin. Ruskeat vastikinnat perusjalustimet. Ja sitten meillä on meksikolaiset. Mennään vähän tänne päin, niin näkyy, koska toi on vähän huonosti. Anteeksi vain, kun me koko ajan liikutaan, mutta tää on vähän vaikeaa. Kun... Meksikolaiset. Siinä on tommonen ihana otsapanta, tommonen Joo, uusi. tää on se uusi. Me saatiin USG:n. Tarkennan vähän. Vitsi, tarkenna. Noin. Se alkaa. No siinä on kuitenkin tommonen kuolaimet, niinku, missä on tommonen timaati tossa keskellä. Se ei oikein nyt tarkenna, mutta kuitenkin. Ja oikeesti toi meksikolainen, niin tää on varmaan siis Chevalin tai joku semmonen, en mä tiedä, Tai koska mulla on Jacksonin tommoset tai niinku itselläni. tiedä. Mutta en käytä niitä ja ne on tosissaan myynnissä, että mä laitan kyllä semmosen, me laitetaan semmonen blogikirppiskin tuonne. Ja sitten meillä on ihan kumiohjat. Okei. Ja sitten meillä on Martsari, jota me ei kyllä enää varmaan käytetä ikinä, mutta joskus ehkä. Minkä merkkinen? No niin, kerro. Mä en itse asiassa tiedä tämän merkkiä. Okei. Ja siinä oli meidän kamat.